Hissilä. Nissinen pelaa pallon boksiin, Karjalainen ottaa sen hyvin koukkuun, pääsee nousemaan ja Rasmus Karjalainen iskee tämän ottelun 1-0. Kuopion palloseura siirtyy johtoon 10. peliminuutilla ja maalintekijä on Rasmus Karjalainen. Siitä kuopiolaisten riemua. Kuvaajakin pääsee sieltä aition paikalle seuraamaan tuuletuksia. Kuopion palloseura Ilveksen pressin ja pääsee tuohon puolen kenttään saakka. Abdaja. Pistää Egyptiläinen pallon Nissilälle. Nissilä pääsee kääntymään linjan edessä. Sitten Abdalla uudelleen. Boksiin Abdalla nurin. Kuopiolaiset vaativat tuosta rankkaria. Tallo Kulipa Lille. Sitten pallo boksiin. Nissinen. Nissisen keskitys tulee Pennaselle. Pennanen hakee sieltä ihan komeaa puoli volleita ja siihen pääsee jasaasti valmentamaan. Toki miehellä oli sopimus 2011 Tampere Unitedin päävalmentajaksi, mutta se tarina päättyi ikävämmin. Sitten Nubissi vastaa Virtanen ja peli on 1-1. Tältä ei tarvitse hirveän paljon enempää selostaa. Nubissi näyttää, miten homma toimii, kun pallo boksiin saadaan. Tamperelaiset saavat kuittiinsa. Se on yksi nopea pystysyöttö Nubissi boksiin. Ja Otso Virtanen on yllätetty. Purje. Harhauttelee itse boksiin. Purje nurin, eikä tule tästäkään rankkaria. Karjalainen matala pallo keskustaa. Sitten on takatolpalla siellä Petteri Pennanen, mutta ei saa voimaa tarpeeksi tuohon siirtoonsa. Hoitaa tuon tilanteen kuitenkin ja Virtanen selvittää pallon sitten aina Ilves puolustukseen saakka. Tanska on siellä ilmatilan herrana. Irtopallo jää Kupsille, Karjalainen nikkaa eteenpäin ja Abdalla tulee tilanteeseen mukaan laukoon, mutta vähän jää torsoksi tuo kutia. Poikki pistetään, mutta kyllä tuosta joukkueet tuntuvat aika hyvin kiinni pitävän, että palloa pelataan yli, jos vastustaja hoitoa tarvitsee. Thiav lähtee hyvään nousuun, siirto vasemmalle Nubissin, nokakkain Virtasen kanssa ja sehän tietää maalia. Marius Nubissi hoitaa tuon ja pääsee sinne sitten. Kuvaajan kuvattavaksi päätyy Marius Nubissi, iskee Ilveksen 2-1 johtoon. Varmasti kramppaa, 90 minuuttia on mies raatanut Ilveksen keskikentällä. Ja jää kävelemään sitten kuopiolaisten alueelle. Toisessa päässä kuitenkin tapahtuu. Pennanen leikkaa keskustaan ja saa oikean jalkansa vapaaksi. Ampuu ja vaarallinen on laukaus. Hilander on hyvin siinä mukana ja pallo kiertyy takanurkan ohi.